Tämä on tullut Ruotsissa, tämä päiväkirja. Siinä lukee Dagbok. Ja tässä on tuoksu. Tämä tuoksu on sellainen, että tiedäks, jos mä saisin tämän jostain nenääni ilman tätä päiväkirjaa, niin se on niin voimakas muisto tästä päiväkirjasta, että se tavallaan herättää kaikki aistit sit yhtäkkiä silleen, että tää on se mun päiväkirjan tuoksu. Joskus se on sillä lailla nimittäin käynyt. No niin. Kuudes. 9.1.1991. On kylmä. Hello, rakas PK. Isä tuli eilen Englannista ja toi mulle levikset ja lihin farkkupaidan. Sain mustat ja siniset levikset ja tumman sinisen farkkupaidan. Lee-merkki on täyttänyt 100 vuotta vuonna 1989. Se on siis perustettu vuonna 1889. Mä olen maailman onnellisin tyttö. Ai joo, ja sitten kun mä saan kissan, niin sitten vasta olenkin onnellinen. Saasteiden puhdistaja numero 1. Sitten Petteri 6B:ltä ja Antero 4, en tiedä miltä, oli siinä meidän pesutuvan viereisessä kiipeilytelineessä. Ja ne keksi semmoisen punttaussysteemin. Se näytti olevan tosi kivaa. Tuossa on kuva, miltä se näytti. Näettekään te nyt tätä. Se olisi ollut varmaan tosi kiva, jos mä olisin ollut siinä vaikka kikinkaa. No sitten me klompsittiin kotiin ja menin katsomaan Töllötintä. Pian tiivi soitti, että voisinko tulla ulos. Ja mä sanoin, että joo. Sitten tiivi sanoi, että eikö sulla olekaan aivotärähdystä. Mitä? Mä sanoin, että on mulla aivotärähdys, mutta voin mä tulla ulos. En saa vaan hyppiä ja pomppia. Sitten tiivi sanoi, että sä et varmaan voi tulla pelaan penkkipersistä. Ja mä sanon, etten oikein voi, mutta voin mä tulla katsomaan. Sitten tiivi sanoi, et sä oikein kyllä voi, kun ei sulla varmaan ole silloin hauskaakaan. Ja mä sanoin, no kun mä haluaisin. Ja tiivi sanoi, no ei nyt, kun ei sulla ole kuitenkaan kivaa. Moikka! Huomenna me mennään sieneen ja mä etin joka ikisen sienen mättään alta ja koloistaan. Ilmeisesti mulla on siis ollut aivotärähdys jostain johtuen, en tiedä miksi, enkä muista. Mutta joo, hankala. Menin Ullan kanssa ulos ja tapasimme Nikon ja Tomin. Sitten mä kysyin Nikolta, eikö sä ole kirjoittanut koulun pihaan, että Yrjöä, Taija, 5A. Ja että Taija on ihan paska. Silloin se sanoi, että en tosiaankaan ole, vaan yksi Sami. Hetken
hetken kuluttua mä kysyin, että etkö sä oo sanonut näin, että kun muuttajan luokkalaiset pojat kysy sua mukaan, mutta ne epäili, että et sä tulis, kun ne aikoo kirjoittaa kaikkea inottavaa musta. Oh. Niin sä sanoit, että totta kai mä tuun kirjoittaa ja meidän juttu on loppu, ja eikä siellä muijalla oo pätkääkään väliin. Ja siihen Niko sanoi, en ole sanonut sellaista. Sitten me nähtiin Jonia, ja sille sanottiin, että Ruut tykkää susta, ja onko se Ruut sun mielestä kiva? Joni sanoi, ei tosiaankaan. Mitäköhän mä sitten löytäisin? Joo, no nyt selvis, katsokaa, että silloinen poikaystäväni, joka ei siis tässä vaiheessa ilmeisestikään ollut poikaystäväni, olikin siis pitänyt minun puoliani, eikä ollut kirjoittanut pihaan, että tämä on ihan ärsyttävää ja muuta. Missäköhän se? Moi, RPK. RPK on siis rakas päiväkirja. Ja ne suomennuksen. Me oltiin eilen Turussa ja tylsää oppaan puhetta riitti. Mokomakin päälpän. Me käytiin käsityömuseossa, Turun tuomiokirkossa, Turun linnassa ja niin edelleen. Turku on aika mälsä paikka. Kivoin oli käsityöläismuseo. Kun se oli niin kuin olisi ollut joku 100 vuotta sitten. No mun on kiireellittävä nyt kouluun, eli moipsis. Salosii ja Kassu Holopaisii. Sori nyt Jenni. Me luetaan Kikin kanssa kohta Sinä ja minä -lehtiä. Sitten me mennään ulkoiluttamaan koiria, Mattia ja Olkaa. Tai siis mä raahaudun lähinnä Matin perässä, se on niin nopea. Mä naurattaa, että mä en oo kerrannut sanoa, että mulla ei oo 10 suosikkipoikaa, vasta mä oon keksinyt päästäni jotain nimiä, Kassu Holopaisii. Tyrnimarjoja ja sitten ajoin kotiin. Äiti oli tosi tyytyväinen. Sitten mä olin Kikin kaa. Ja me oltiin Rofe ja Pole tiivin pihalla. Ja oltiin myös kirkkistä ja penkistä. Sitten minä ja Kiki mentiin Rinkulapihaan tekemään kieppejä. Sitten me mentiin Kikille. Ja mä löysin maasta tällaisia tarroja. Tarrat ovat siis namitarroja, jos muistatte semmoisia kuin härskit.
Tällaista ei voisi nykypäivän kuvitellakaan. Uhkeat utareet. Pomppivat puskurit. Suun täydeltä viinikumi. Bon bon. Maailman makeat namupilat. Oh my god. Aika oli erilainen 1990-luvulla. Sitten tuli Fatserin ilotulitus. Ja aina noiden alle viivattujen kirjainten kohdalla tulitettiin vähän lisää. Mun on mentävä nyt suikuun. Mips. Tuli tosi paljon ilotulituksia vielä suikunkin aikana. PS. Mitäköhän mä sitten keksisin? Ehkä vielä muutama sivu ja sitten keksistä herdemodia. Jengiläisille. Tervetuloa syntymäpäivälleni torstaina 5.9.1991 kello 16.30. Ei tarvitse laittaa hienoja vaatteita, mennään luultavasti ulos. Et silleen tee Mirka. Ystäväni on kutsunut näkeen syntymäpäivä. Tuossa on Mirkan synttäreille kutsu, jos se kutsuu mut sinne, kun mä oon kanssa yksi jengiläinen. Jengiin kuuluu Tiivi, Miku, Kiki, Aude ja Opu. Sain tänään Elliltä kirjeen, luin neiti etsivän loppuun ja kävin keräämässä tyrnimarjoja, joita kasvaa rannassa. Nyt kirjoitan pienen runon. Tämä runo on niin hirveä kura, että en aio lukea sitä. Sorry. Pelasin myös Turtlesi ja kuolin vesimaailmassa. Lopetin pelin siihen heti. Sitten suutuin koko pelille. Mennään kiinalaiseen syömään. Äiti on käymässä pankkiautomaatilla. Se on sellainen uusi kiinalainen ravintola portsaidia vasta päältä ja kuulemma kiva paikka. Nyt minun isä pelaa Turtlesia ja se on juuri siellä vesimaailmassa, jonne minä kuolla kupsaan.